Tämä suunniteltu on tehty seuraavan perusteella, että Turun kaupunki haluaa suorittaa urheilun verkkopalvelu lapsille. Turun kaupunki mukaan palvelu on tarkoitettu kahteen päätarkoituksen. Halutaan, että tämä sovellus on valinne lapsille, jotka haluavat harrastaa urheilua tai liikuntaa, ja myös kannetaan lapsia urheilemaan ja liikuntamaan. Tämä hanke on yhteistyössä Turun kaupunki liikunta- ja ulkoilupalvelun kanssa, ja myös erilaiset urheiluliitot ja seurat auttavat sen suorittamisessa. Kise on sivustosta, joka antaa tietoa urheilusta, kuvaus eri urheilulajista, miksi harrastaa niitä ja missä voidaan harrastaa Turun alueessa. Verkkopalvelun kohderyhmä on koululaiset, eli 7-12-vuotiaat, pojat ja tytöt Turun alueesta. Tämä sukupolvi on tottunut jo käyttämään verkkopalveluja alipuhelimella, tabletilla ja tietokoneella. Tämä tarkoittaa sitä, että sivuston täytyy olla responsiivinen. Ikäryhmässä ero eri käyttäjien välillä on suuri. Esimerkiksi 7-vuotias lukee vielä hitaasti, mutta 12-vuotias lukee nopeammin ja myös pitempiä tekstejä. Heidän keskittymiskyky on erilainen myös, mutta kaikki haluavat, että he loitaa helposti, mitä he haluavat. Siksi sivusto on suunniteltu intuitiivinen ja yksinkertainen. Nuoret lapset käytävät yleensä nettiä katsomaan videoita YouTubessa ja pelaamaan, mutta vanhemmat lapset ovat tottuneet surfaamaan netissä ja etsimään informaatio, josta he ovat kiinnostuneet tai he tarvitsevat koulun tai harrastukset. Tästä voidaan päätellä, että on tärkeää, että palvelu on interaktiivinen, koska lapset haluavat olla aktiivinen netissä, ei ole passiivinen, että kaikki tulee. En halua. Ja niin kuin toisella sivustolla, teksti on tosi tärkeä osa, mutta tällä tekstin täytyy olla tosi selkeä ja lyhyt. Sivuston täytyy olla visuaalisesti käyttäjälle miellyttävä. Tästä kuvat on tosi tärkeä. Ja niin kuin sanottu, lapset tykkivät videot. Ja ne auttavat myös esittää urheilulajit selkeästi ja viihdyttävästi lapsille. Vanhemmat lapset käyttävät jo paljon sosiaalinen media palveluja. Sen takia sosiaalinen media täytyy olla myös integroitu. Ja niin kuin sanotaan, että he haluavat, että sivusto on interaktiivinen. Se on sovelluksen, joka on hyvä kalu. Seuraava tulee sivuston rakenne. Se on spisi pääosalto, sivu, urheilut, jolta voidaan mennä jokaisella urheililajien sivulle. Liikunta, blogi ja mikä sopii sulle, joka on sovellus lapsille. Nyt menemme läpi joka osalto. Etusivu. Etusivulla esitellään palvelun ja annetaan ajankohtaisia tietoja. Tässä selitetään, miksi liikuminen on kivaa, terveellisiä, jännittävää, hauskaa. Ja voidaan katsoa myös sosiaalinen media ruutua. Sitten mitä löydetään etusivulla, se on teksti, totta kai. Lause puhuu, mitä on tarkoitus tämä sivustolla. Kuvia,
Falcone ja sosiaalinen media Ruttu. Seuraava on urheilut. Tältä päästään joidenkin urheilulajien sivulle. Urheilut sivulla käytetään kuvakeita, vain kuvakeita, joista urheilulaji tunnistaa helposti. Ja sitten tästä me menemme joka urheilulajin sivulle. Sivusto sisältää 14 urheilulajia. Lajin valinta on tehty sillä perusteella, mitä lajeja voidaan harrastaa Turussa, mitkä niistä sopivat paremmin lapsille ja mitkä ovat lasten lempiurheilulajeja. Sen takia se on 14 sivua, joilla on samanlainen rakenne. Teksti, jolla on pieni selitys urheilulajien tutustumiseen. Kerrotaan lajien säännöt ja harrastamisen tavoista, jotia, missä on mahdollinen urheilutan Turussa. Ja myös listataan seurat ja liitot, johon lapset voidaan mennä osallistua. Urheilulajien sivulla käytetään havainnollisia kuvia, joissa lapset urheilevat. Lisäksi käytetään myös mahtavia ammattilaiset urheilujoista. Jokaisella urheilulajin sivulla on myös lomake, jonka avulla voi kysyä lisätietoa asiantuntijalta. Ja totta kai video, että me puhumme myöhemmin tästä. Liikunta. Tällä sivulla esitellään kivoja tapoja liikkua ja harjoituksia ja pelaaja, joita lapset voivat tehdä kotona, pihalla, metsässä, yksin vai kavereiden kanssa. Ja miten tämä toimii? Se on sovelluksella, josta voidaan päästä joihin pelin ja harjoituksen. Lapsi valitsee missä, kenen kanssa ja mitä vartalon osa hän haluaa harjoittaa. Tämä sovellus sisältää videoita, kuvia ja tekstejä. Seuraavaksi on mitä sopii sulle. Tämä on toinen sovellus. Se on interaktiivinen palvelu, joka auttaa lapsi valitsemaan, mitä urheilua he voivat harrastaa. Sovellus kysyy 10 kysymystä, yksinkertaista kysymystä, josta mitä he pitävät, lapset pitävät. Jokaisella urheilulajilla on määrätyt omaisuudet, joiden tunnistamisen on tehty joukko kysymyksiä. Vastautuksista riippuen sovellus valitsee sopivan lajin lapsille. Ja seuraavaksi puhun sisältöstä, miten me olemme katsonut rakenne nyt, miten mikä on rakennettu sisältö. Se on tekstejä, joka niin kuin me olemme sanonut, se täytyy olla selkeä, lyhyt, hauskaa ja sopiva lapsille. Voidaan olla, se on 74 tuntia, koska me tarvitsemme myös asiantuntija helppoa seuraa se liitosta tai seurasta korjaamaan tämä testi ja että se sopii hyvin sille. Seuraavat on audiovisuaaliset videot ja kuvat. Video on paras tapa esittämään urheilulajit selkeästi ja viitattavasti lapsille. Ja myös videot täydentävät tekstejä ja muita tietoja, joka palvelu tarjoaa. Tavoitteemme on tuottaa meidän omat videot ja julkistaa niitä meidän omalla YouTube-kanavallamme. Siksi olemme suunnitelleet yhteistoimintaa seurojen kanssa. Ja kuvia joidinamme verkkopalvelussa paljon. Sivuston täytyy olla visuaalisesti kaitajalle miellyttävä. Kuvat auttavat motivoimaan sivuston kaitajaa harrastamaan.
ja kuvat yleensä taidenta myös ja selvantaa tekstin esittämä informaatiota. Tuottaminen, se on 28 tuntia. Ja se on, tuottaminen on tosi tärkeä vaihe, koska se tarvitsee mennä joka seuraava ja joka liitto ja videoida ja sitten käsitellä tämä video. Ekstra resurssi tarvitaan, se on asiantuntija ja seuraava helppoa ja kamera totta kai. Interaktiivinen sovelluksen, se on tämä kolme asiat, mikä sopii sulle, liikuntasovellus ja lisätietolomakke. Se on tämä vaihe kestää paljon, 130 tuntia, koska se tarvitsee tekemään paljon suunnittelua, mitä sopii joka asia, joka siellä. Ja myös tuottaminen on ongelmoida. Sivusto, koko sivusto tuottaminen. Se meidän täytyy valitse mitä kalu me käytämme. Ohjelmoiden tuottaminen ja sitten kaikki tulet yhteensä sivuston ja palvelun testaminen. Se kestää 92 tuntia. Tämä on aikataulu. Mä luulen, että voidaan tehdä tämä sivusto 10 viikkoa. Ja lopuksi tämä on ensimmäisen etusivun layout. Yläpuolella tulisi tämä kuvan slideshow. Ja sitten kaikki on tosi yksinkertainen lapsille. Ja tämä on kaikki. Kiitos. Kysymyksiä. Kiitos.